täyteen vaan. Tää hyvinkin on täyteen. Joo, sitten laita vaan seuraava. Mä avaan sitä silleen naapurille. Voit voida aina laittaa sen sinne. Otapaan sinne ylös. En. Tuohon kanssa, en. Niin saataisiin päiväkirjaa, että kuka meille esitteli tätä. No, jos on pakko. Ei ole pakko, mutta no, mä voin, mä voin tulla. Minkä mä vien? Ulf Rosenborg. Ulf, joo. Lukee tuossa kirjassa. Viime... Joo, sä oot kans kurikusseurassa. Joo, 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 sen takia mulla on vaikin täällä. Niin just, kyllä, kyllä. Joo. En mä muuten niin. Niin mitä sinä Taisto teet? Onko sinulla syönyt hyttyset? On, hyttynen on vähän syönyt ja käsi ei oikein yllä. Alkaako olla jotenkin... Hei, hyvä työkalu. Toi on hyvä. Tää on tämän painavaa, että... Ota sieltä alapuolta kanssa. Mistä alapuolta? Oi saatana. Täällä on paarmoja. Niin tota... Mutta se voi olla, että on, kuulkaa nyt. Pitäisikö meinä... siihen lyödä pari naulaa? Että... No sitä mä ajattelin tähän pitäisi, että joku, mä en tiedä pääseekö tää nyt ylipäänsä. Että kun tästä se mä heitän ne tonne meinaan. Pystyykö tähän tekemään silleen nopsasti rajoitinta? Me olimme laitettu tähän rajoitin, koska tää on näin pitkä, niin ja pöllit oli kaikki tämän kokoisia, niin me tehtiin tonne rajoitin, ymmärrätte? Joo, kyllä, mutta, kyllä. No niin, mutta tää juttu näin. Kun mä painan tästä, niin mä painoin tällä.
tuo nappula voi mennä sisälle, kun no se on... sitä sä just sanoit, niin saako sitä työntää tällaisella... Miks? Mä kerron. Joo. Kun mä tein tätä monta tuntia, niin tuli jänne rannevamma, kun mä joudun kato. Mä joudun siis tällaiseen asetta, niin tää, niin mä tein näin. Katso. Joo. Jos et paina lujaa. Mä testaan. Mutta mä tarvin vähän ehkä pienemmän tän. Ai silmäsippi. Merimetsojako löysit? En tiedä. Pidät vain kiinni taista näistä pitkästä. Mä koko ajan. Ja koko aika lähdet hakemaan kaikkia tarvikkeita minulle. Niin... Kiitos. Kerrot kuudestaan, mitä sä oot tekemässä? Mie pidän näitä tikkaita pystyssä. Tästä mie tykkään. Hyvin se tulee läpi. Tikkupi tuosta palkkaa tuosta kulmasta. Täällä on ihan jees, katsotaan. Kyllä hyvä tänne. Voi se hyvä, että kyllä niin. Ei mene olo kappaa. Ei se mitään. Tää on ihan hyvä ohjattavuus. Tässähän on hirveen hyvä ohjattavuus tässä. Onko tätä painoa nyt sopivasti tässä? Koska... Aika hyvin. Koska se meidän vene on ihan hirveä. Se on ihan kikkerä. Ja se ei ole tämmönen tietenkään näin leveä. Ja kun tässä on tasaisempi pohja ja menee vähän... Siitä.
kameraa. Mä noita kuljetin. Merenkäyntiä. Ai että, pikkasen parempi kuin se riippariversio. Näin. Siellähän on. Noniin. Niin onko se tää, että tähän vaan kaksi naulaa ja tuonne kaksi naulaa ja näin vai, kun tämähän nyt, niin. Vai sitten täältä näin vaan. Kato oikeesti, että onko tämä niinku... Mahdollisimman kauas mun sormesta. Joo. Eikö rakennusteknisesti... Et kestääks tää? Kestää. Onks tää oikeesti? On siihen nyt. Kun sillä on pieni. No niin on. Mä en löytänyt isompaa. Eikö se oli tuolla mafaudalla se. Mautta, tää menee tähän kyllä. Ihan varmasti. No niin, ei tarvitse pieniä.